No niin, hyvää huomenta vaan kaikille ja se olisi tästä sitten aamukäyntiin. Vähän kainaloon tämmöstä Axen cool. Tästä tämä ei ole niin hyvä kuin se jääräikas. Tää keltainen ei ole niin hyvän tuoksu. Tää on ihan jees muuten. Muuten tää on ihan jees, mutta tää ei ole niin semmonen hyvä tuoksunen. Kyllä tää tuoksu menettelee, mutta se jäänraikas oli mukavampi sitten noissa Axen tuotteissa. Mä en edes tiennyt näitä Axen tuotteista mitään. Ja tääkin joku New Axe, cool. Mä en ole tämmösiä käyttänyt hirveesti, tällaisia. Näitä sumutesuihkeita, mä yleensä käytän näitä. Näitä Rollmen näitä. Rolloja, mitä mä kainaloon pistän, näitä mä tykkään. Enemmän käytän niitä sen takia, kun niistä ei ole, ne on ollut semmosia hyviä noi Rexonan tuotteet sen takia, ettei mene noi kainalot saman tien, kun mä oon herkkä kainalo, niin se on samantien polttaa ja heti on punaiset kainalot, niin toi Axekin toimii kyllä, ettei tuu punotusta. Ja mun on tässä kiire, se on jo 17 yli 8, mun on aika kiire tässä kohta. Ajaa parrat, niin perun nopeista ja ajaa partaa ja laittaa itteni kuntoon, että kun mä laitan pyykit tuleen. Mitä laittaa pyykkiä tulee kohta, koneellinen pestä pyykkiä. Kun ei tässä ole muutakaan tekemistä, niin pestään pyykkiä sitten niin saatavasti. Sitten voisi ulkoillakin tänään, eilen mä en käynyt yhtään ulkona. En yhtään. Olin sisällä niin saatavasti, niin nyt pakko päästä liikkumaan. Mutta mä en oo, mutta se on yksin aika perseestä käydä liikkumassa. Nyt ei auta itku markkinoilla tässä tilanteessa. Toivottavasti Suomi keksisi nyt äkkiä jonkun pillerin tai jonkun lääkekeinon, niin saataisiin tää korona täältä helvettiin, niin päästäisi normalisoitumaan. Eikä ihmisten tarvitsisi pyöriä tuolla missään, niin kuin, että voi tavata, voi mennä kahville ja voi yhdessä kavereiden kanssa mennä istumaan iltaa jonnekin ja voi hengailla ja tollaista. Ei poliisin tarvitse tulla pamputtaa ensimmäiseen lyhtypylväiseen, jos sä hengaat tuolla. Niin täällä ei hengailla, hajantukaa. Sitten ajan lyhtypylväiseen, kun täällä ei hengailla nyt, kun on tää korona, niin ihmiset eivät se hengaile. Olisi mukava, jos ihmiset vois viettää yhdessä aikaa. Vaikka kokisit itsesi niin saatanan terveeksi, niin muista turvaväli sitten. Eikä kiehnätä sitten yhtään, ei kiehnätä sitten. Ei lähikontaktia, vaikka tuntisit itsesi ihan saatanan terveeksi, niin muista sitten, että ei lähikontaktia. Ja muista turvaväli, niin saatanan turvaväli pitää muistaa. Ei lähikontaktia. Pitää soidetta hajaantukaa. Kun Italiassa oli jo synkät lukemat, oliko se yhdessä päivässä jo 800 kuolemaa yhdessä päivässä? Mutta synkät on lukemat, niin saatan on synkät lukemat. Miten sinulla menee etähommissa? Ja miten sinulla menee kotikoulu? Mites kotikoulu menee ja mites etätyö menee? Lume, onko tullut tästä tilanteesta sellainen lorvikatari, että ei voisi kiinnostaa, kun ei pääse kouluun?
Ja sitten, miten nämä etätyöt, niin onko tullut semmoinen Lorvi Katari iskenyt sitten? Näin. Pyykitkin ottaa sen tunti 32 minuuttia, kun mä saan pyykit tuleen tuosta aika nopeasti. Mulla ei vielä pyykin pesuainetta kallisesta tuonne pyykikoneeseen, että mä voisin, mun täytyy sekin laittaa, ja sekin menee aikaa. Tässä on kyllä niin saatanan kiire tässä nyt, että pääsee ulkoilenkin, että kun kello on jo 8.22, 8.22, ja tänään on 2.2. tänään. Niin tässä on aika sillain olla on rautaa tulessa nyt, että pitäisi saada naamat vedettyä tässä niin saatanasti ja hampaat pestyä ja sitten alkaa laittaa pyykkiä, sekin ottaa sen tunti 32 minuuttia ennen kuin on pyykit laitettu kuivumaan ja sitten pääsee vasta ulkoileen. Mun pitää letkua seurata tätä letkua, kun se viimeiskin vähän vuosi toi mun letku, kun mä pistin sen letkun kiinni sinne, niin se vähän vuosi, en tiedä miksi se vuotaa. Onko siitä tiivisteet kussut nytten? Ja mä en saa tässä tilanteessa, en saa uutta tiivistettä ostettua, kun on tämä paskatilanne nytten, ihan vittumainen tilanne, ja ei saa tiivisteitä. Jos siitä on tiivisteet menneet, niin sitä pitää nyt tarkistella ja katsella, että ei sitä vaan olisi tiivisteet menneet. Tässä tilanteessa on ihan, tää on joku tämmönen paskatilanne. Kyllä monella taitaa olla jo alkanut jo niin kuin keittää tämä tilanne, että pitää olla kotosalla tai voi vähän sitä ulkoillakin, mutta kun et saa tavata ketään kavereita. Tämä tilanne on semmoinen, vaikka olisit niin saatanan terve, niin silti ei kannata ottaa riskiä, että lähtisi tapailemaan ihmisiä sen takia, että ei tule mitään. Näin se vaan menee. On tämä kyllä niinku semmoinen tilanne, että kyllä tässä monen alkaa jo pää sekoamaan tässä tilanteessa, kun ei voi tehdä yhtään mitään. Ulkona voit käydä vähän liikkumassa ja sitten taas kotiin niin saatanasti, että ei mitään rajaa. Mutta tässä tilanteessa on vähän semmoista, ja vielä kerran On tämä kyllä perisestä tämä tilanne. Mutta ei auta itkumarkkinoilla. Uni ei tullut meikäläisen silmään tossa nyt, kun yritin nukkua, niin ei vaan tuu. Sitten mä näin niin ihan pirun sekalaista untakin, että mä en muista, jotain mun unessa oli joku jännä juttu. Jotenkin mä ihmettelin sitä mun unessa sitä juttua. Siinä mä katsoin sitä. Niin meikäläisellä oli ottansa tatuointeja. Sillä että ne on niin kuin, ne ei ollut semmosia, että niitä ei näkynyt. Kun kaikki ihmettelin, että eikö niitä näykään siinä. Ja yritti katsoa, niin ei tässä mitään oo. Ja sitten yritin itsekin katsoa niitä, niin ne ei näky niin himmeesti. Mutta tatuointeja ne oli. Ottansa oli jotain tekstiä meikäläisellä ja tämmöstä. Päähän oli jotain, tähän ottaan oli jotain laitettu ja se oli niin jännä, että siinä mentiin jossakin, huitsin Nevarassa vai missä siinä mentiin. Mä en sen tarkkaan muista, mutta siinä mentiin niin, että lähtee siinä unessa niin, että tosi sekava uni se oli kyllä. Se oli niin sekava, ettei ei mitään rajaa. Ei siinäkään hengaitu missään niin saatana isossa ryhmässä. Meitä ei ollut siinä kuin sopivasti justiin. Meitä oli vain 3 ihmistä siinä sopivasti, kun on nämä 10 ihmistä hengailut on laitettu poikottiin. Niin meitäkään ei ollut kuin onneksi 3 siinä hengailemaan, niin kuin siinä unessa. Onneksi vaan. Tää sellaista. Sellaista tähän.
Morjesta vaan. Niin. Ja meikäläisellä ei ole päätä särkenyt, ei vetänyt suhanta. Kaikki menee ihan jees. Nyt mä tiedän, mistä se eiliselle, meikäläisen eilinen olotila tuli. Missä oli sitä hirveä olo, niin mä tiedän, mistä se tuli, se hirveä olo. Se tuli siitä, että mä söin eilen illasta. Ennen nukkumaan menoa, niin ihan uskomattoman määrän nutellaa. Ajatelkaa, nutellaa. Sitä suklaata. Purkista semmoista suklaata. Niin sitä mä söin aika lailla eilen. Illasta. Ei kun toissapäivänä illasta. Niin perjantai-illasta. Perjantai-illalla mä otin sitä nutellaa aika lailla, sitä nutellaa vetäsin naamariin. Sen jälkeen mulle iski hirveä päänsärky ja hönttinen kaljainen olo ja sitten mulle veti suontakin, kun oli nestehukkaa hirveä, niin mä menin sitä nutellaa. Mitään muuta mä en ottanut illassa. Nutellaa ja pesin hampaat ja sitten menin nukkumaan, niin sen jälkeen kyllä lähti. Nyt mä en eilen ottanut nutellaa ollenkaan. Join vähän vettäkin vielä illassa ja tämmöstä, niin ei tullut päänsärkyä, ei vetänyt suonta jalasta. Kaikki on ihan jees, niin se on se nutella perkele, kun se veti, menin överit siitä nutellasta. Otin vähän liikaa nutellaa, niin se vähän teki semmoiseksi tietynlaiseksi. Se nutella pisti vähän elimistön vähän sekaisin. Suklaa nutella. Mut joo. Nyt pestään kädet äkkiä tästä ja... Näin. Nyt on kaikki laitettu. Kyllähän se on puoli jo. Perkele, se on puoli. Mä ajattelin, että mä saan aika nopeasti laittaa pyykit kuivumaan, kun pyykkiä tulevaan, mutta ei. Puoli tuntia on mennyt niin saatanan nopeasti, ei kun mä pääsen laittaa edes pyykkiä kodetta päälle tosta. Niin. Tästä sormukset sormeen vaan ja menoksi, sano Andy Lennox ja pyykkiä niin pirusti päälle, että mun on hyppulat vinkuen, pitää konetta pistää rullaamaan, kun se ottaa vielä sen tunti 32 minuuttia, kun kone on valmis, ja sit siinä menee oma aikansa, kun mä otan pyykit tulemaan, niin töi pyykit kuivumaan, niin sit voi mennä ulkoileen, jos aurinko kympaistaa. Että sellaista sitten tähän lähtöön. Niin mennään tästä katsomaan sitten, tästä sitten tänne päin. Tänne päin sitten. Ja mun pitäis täälläkin laittaa tämä kahvikin pitäis täältä laittaa, kun täällä on jo pulputin valmiina, kaikki täällä valmiina. Kahvi heittää tähän koneeseen, tähän näin, niin jos te haluatte sen toimenpiteen nähdä tässä, niin mä näytän sen teille nyt. Tän toimenpiteen tästä. Toivottavasti ei nitise ja natise kameraan. Koitan varovasti olla käyttämättä sormia äänimikin päällä, kun joku sanoi, että meni, sun video meni vituiksi. Kun sinä laitoit sormesi äänilinjojen äänimikkien päälle, mutta nyt mä yritän olla tän kameran kanssa niin, että en laittaisikaan.
tämä kamera tässä, millä nyt video kuvataan, niin on vitonen, GoPro Hero vitonen. Mä otin vitosen nyt vaan tähän testi, tähän ajoon, tähän, että mä kuvaan tällä nyt, kun tässä oli akkua, niin mä säästelen akkua sitten, tuota kasin akkuakin, ja muutenkin säästän sitä sitten tonne ulos. Ja sitten siihenkin voisi ostaa ehkä isomman muistikortin, siinä on vaan 32 gigaa muistikorttia, ja niillä kapasiteetteilla, mitä se kuvaa videoon, niin voi vaan tunnin sillä voi kuvata siihen muistikortille videoita, kun siinä on vaan niin pieni toi kameran se muistikortti, mutta sen voisi varmaan siirtää sen muistikortin tähän ja ottaa tästä 64 gigan kortti tästä vitoseen, niin vitosessa voisi vertaa 2 tuntia ja tällä voi vetää vaan sitten tähän tunti, mutta katsotaan nyt sitten, jos mä hommaan vähän isommankin muistikortin, mutta se jää sitten nähtäväksi. Onhan mullakin tuossa jotain muistikortteja, mutta ei mulla mitään isoa muistikorttia ole, mutta mutta joo, nyt mä otin kahvia, nyt se pyykit kuivuun, kone laulamaan äkkiä, niin pirusti se on jo kohta yli puoli, se on jo 33 kello, niin nyt mun täytyy rientää. Nyt mä menen laittaa pyykit äkkiä koneen laulamaan, niin pirustet lähtee, ja sitten odotetaan tunti 32 minuuttia, laitetaan pyykit kuivuun, ja katsotaan mitä kello on sen jälkeen, että päästään ulkoileen. Että oikein sunnuntaista kaikille, toivottavasti, ja koittakaa pärjää tässä Suomen hurjassa tilanteessa. Koittakaa jaksaa. Kyllä tämä Suomi tästä vielä nousee, mutta missä vaiheessa Suomi nousee, niin pääsette taas tapailemaan ja hengailemaan. Koittakaa kestää. Tämä tilanne on nyt tämmöinen, niin koittakaa välttää kontaktia ja koittakaa välttää turvaväli, ensimmäinen turvaväli, ja koittakaa välttää sitä kiehnäämistä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Ei muuta kuin pitäkää lippu korkealla ja tanko liukkaana, jos se omat riitä, ja pitäkää toisistanne huolta.